Joo, sehän on torstaakin ja tässä on menossa tuossa uimahallille, kuntosalille. Jumppailemma ja eilen oli tosiaan ensimmäinen kerta, kun kävin tuon sairastelun jälkeen. Pikku flunssan jälkeen, että kyllä sitä tuntuu liikenteessä olevan, että vähän siellä sun tiellä on porukka kippenä, mutta joo, keihäspinä oli tosiaan, oli siinä ja täytyy sanoa, niin oli kyllä yksi parhaista keihäspinaalista, minkä on kahtonut. Että helvetin kovaa tasoinen finaali. Ja sieltä ei kyllä mitali helposti irronnut. Sekin on jännä, että kaikki heittiöt on suomalaisvalmennuksia, jotka on mitalleilla. Se on jännä se jeeko, niin minua vähän yllätti sen niin voima, penkkitulos ja kyykkytulos, että jeekon maksimipenkki on 95 ja pitkämäellä on 170. Mutta hirveen räjähtävää voima on siinä ukossa. Mutta tosiaan on niin jämäkän näköinen semmonen junttura, että luulisi, että olisi niinku penkki ja nuokki ollut kovia, mutta eipä ne aina kerro penkit ja ne yhtä mitään, että joo, lähdettäpäs kotiin päin hipsuttelemaan tuosia. Ei tosiaan muuta tule kyllä katsottua tuosta MM-kisosta kuin keihäheitto ja sataisen finaali oli ja varmaan naisten keihään katon vielä ja eipä siltä muuta tule katsottua. Eikä kyllä telekkarista tule muutenkaan katsottua mitään muuta kuin urheilutapahtumia. MM-kisat, olympialla sitten tämmöset. Jääkiekon MM-kisat, no ensi vuoden puolella, ensi syksynähän se tullut se World Cup. Jääkiekkoon tuosta takaisin ja mutta siinä minun vituttaa nyt eniten, kun ne niitä sekajoukkuita tekee sinne. Eli just tämmöistä, jotka esimerkiksi pääse Slovakia, mitä sinne on, Sveitsi ja tämmöisiä, niin niistä tekevät niinku yhden sekajoukkueen niihin maiden pelloista. Ja sitten Yhdysvalloille tullut joku nuorten lupausten niinku nuoria, jotta tulevaisuuden, että mitään lie vittu. Mutta USA:llakin on niinku käytännössä kaksi joukkuetta. Niin ei siinä, ei pientä eikä häntä ole tuossa ideassa. Olisi sille vittu antaneet senkin olla niin kuin se ennen oli. Eikä mennä sietämään, saatana. Mutta täytyy sanoa niin kuin noita kysymysvastauksia, kun sitten rakentelilla on. No siellä on yksi kysymys esimerkiksi nyt semmonen, että mitä nyt en laita siihen videolle, että onko sinulla lemmikkejä? No. Jaa. Onkohan siellä nyt parin vuoden aikana mitään elukkaa sillä videolla näkynyt? Sitten toinen kysymys on semmonen, että mitä teet työksessä? No mistähän jutusta sitä tuli tuossa edellisellä videolla sitten kerrottua? Ei varmaan ollut mitään työhön liittyvää, että ja niihin liittyviä suunnitelmia, niin tää on minä siihen semmosen 30 järkevää kysymystä suonut, että kyllä niistä jo video suapi. Halapa hallissa tuossa käydä hakkeen maettoja, kahvia. Mitäs muut? No siinäpä ne pääpiirrytti, että on mitä nyt tarvii äkkiseltään tässä. Vihreitä teitä on kanssa tullut jonkun verran nyt juotua. Se on ehkä ainut tee, mistä minä tykkään, vihreä tee. Hyvää välillä teitäkin. Kahviakin tullut vähän liikkoina juotua, että varsin illasta aina koettaa teitä juo. Mieluummin. Muistahan jonkun verran kysyä, että mitä tubettajia minä seuron, niin ykkönen, ketä minä seuron eniten oikeastaan katon, niin on Mr. Fixitti. Mr. Fixitti on minusta paras tubettaja, jos se ihan rehellisesti pitää tässä sanon. Ja sitten Niilo tullut seurattua ja on paljon muitakin, ketä satunnaisesti kahtoo, mutta Fixitin videot, ne on jotenkin semmosia, ne jotenkin niinku raahottaa, kun illalla kattoo niitä ja Mr. Fixitillä on vähän semmonen jotenkin se jänkki on silleen semmonen, että tullaan jokainen jotenkin semmonen raahollinen fiilis. Että ketkä ei tiedä, niin käykkihän kahtomassa Mr. Fixit 2000 on se nimimerkki. Nykyään niinku tietokoneellekin tullaan aika vähän vietettyä aikaa, että
Mullahan on just puhelimessa niin kaikki just, missä minä vastailen, niin noita sovellukset, mistä minä vastailen YouTube-kommentteihin ja näen, että se koneella vietetty aika on aika minimaalista. Että suottaa just, että just ottaa illalla tai videota tullua katsottua just Mr. Vixitin tänään, niin sängyssä kun pötköttelen, niin sitä kahtelua ja näin, mutta muuta ei kyllä hirveästi tule ennen koneella istuttu. Että kaikkea muuta on sitten sen sijasta. Ding dong. Ping bong. Pikkuhousut alas, ping bong. Mitäs nyt tehdään? Hiivaa sinne. Liuotetaan. Eikä tehdäänkö me täällä kiljua, vaan mitä täällä tehdään? Ja tuon näköinen se on nyt. Elikkä hyvät ihmiset, nyt olette pottukoiran leipomossa. Tänään MasterChef-jaksossa pottukoira tekee sämpylöitä. Lämpimiä suussa sulavia sämpylöitä. Sitä vapi puristella kun vittu, naisen kannikoita. Siihen voi tehdä vaikka tekonännin. Sä voit nänniä hivellellä sormella. No niin, ja MasterChefissä elämä tulee siihen pisteeseen, kun sämpylät lähtevät uuniin. Sinne ne meni. Ja noin on sämpylät tullut MasterChefissä ja tässä on vähän maistiasta. Otettuja. On. Niin olet terveisiä. On. Nyt on. Viskasta viisi. On.